pankit luovat rahaa silloin, kun ne myöntävät lainoja asiakkaalle. Eli ihan normaali ihminen, kun menee pankkiin ja pyytää pankkilainaa, niin pankki yksinkertaisesti kirjaa sinne omaan taseeseensa sen lainan saatavakseen ja sitten sun pankkitilin saldo niin pankin omaksi velaksi. No, tärkein uudistus oli se, että tämä rahaluontivalta, niin se yksinkertaisesti siirrettäisi näiltä pankeilta julkisen vallan haltuun. Eli asettaa näille pankkien luomalle rahalle niin tämmöinen 100% reservivelvoite, eli se, että ei voi pois enää luoda rahaa ja rahan luomisesta vastaisi sen jälkeen julkinen taho. Eli se voisi olla esimerkiksi keskuspankki. Keskuspankki päättäisi, kuinka paljon rahaa luodaan. Euroopan talous- ja rahaliitto perustuu tämmöiseen taloudelliseen nationalismiin ja se kilpailukyky perustuu joko omaan työväestön nuijimiseen tai sitten julkissektorin alasajamiseen. Ja ainoa ratkaisu tähän rahaliiton kehittämiseen on se, että jäsenmaille annetaan enempi finanssipoliittista autonomiaa. Ja se tarkoittaa, että näistä budjettisäännöistä luovutaan. Että nyt kun tätä talous- ja rahaliittoa uudistetaan, niin välittömästi on tehtävä tämmöiset hätäratkaisut, joissa jäsenmaille luodaan lisää autonomiaa ja luodaan mekanismi, jolla siitä päästään ulos. To avoid catastrophic climate change, we're going to need to make major changes to our society and economy in key areas like power generation. This is going to require a major shift of investment in the financial sector, and that might have implications for central banking and financial stability. So it's really important that we start thinking about this in advance in order to make that transition as smooth and easy as possible. I think there are three main ways the ECB could be involved in climate change. That's either looking at it in terms of its mandate and whether it might have an impact on its mandate, financial stability and potential mispricing in the markets, or taking a public stance and talking about climate change and how it might impact financial markets.